täällä. Nyt ollaan myrskytuulessa, merihädässä. Jos oltais keksitty ihan sama mitään muuta keinoa, niin oltais tehty se. Menee retkimallia meininki. Eihän siinä mitään, ruvetaanhan rodeoimaan. Oikein! Jarru! No. Suoraan! Vasen! Okei, stoppi! Te kait sun joogapatia. Ei mitään vittu lastenpeliluukkuja aukaisemista, vaan ite tehty splitti. No nimittäin ihan mieletön. Tässä on varmaan niinku 200 tämmöstä öttiästä. Onko nää tota ambulanssi? Kyllä joka jätkellä tämmönen pitäis olla. Meillä on tällä hetkellä voittava tarjous. Lentsikka tippuu. Ja mä olin kyyvissä, siinä oli täyspoka. Se ei lähtenyt nousuun. Tuo kone on heitellyt voltteja tuolla, se on ihan rusinana. Joten on kyllä tosi onnellinen, että ei käynyt tämän vain. Ihan niinku chikaa. Chicagoa säkyi. Niinku lottovoitto. Invincible!